Tiesitkö, että kaikki kalaöljyt eivät ole samanlaisia? Ei hätää, mä kerron sulle nyt 4 vinkkiä parempaan valintaan. Numero 1. Tarkista aina EPA- ja DHA-pitoisuus. Yksi yleisimmistä virheistä on katsoa vaan sitä kalaöljyn määrää, koska todellisuudessa EPAn ja DHAn määrä kertoo sen valmisteen vahvuuden. Numero 2. Tarkista kalaöljyn alkuperä. Laatukalaöljyjen valmistajat käyttää tarkasti valikoituja kalalajeja sekä valvottuja tuotantoketjuja. Numero 3. Kiinnitä huomiota puhtauteen ja laatuun. Kalaöljyn puhtaus on yksi tärkeimmistä laatutekijöistä. Puhdas ja laadukas kalaöljy on kirkasta, eikä aiheuta esimerkiksi inhottavia kalanmakuisia röyhtäyksiä. Ja 4. on hyvä tarkastaa kapseli. Useimmat omega-3-valmisteet pakataan gelatiinikapseleihin, kun taas esimerkiksi meidän tässä Kulta Omega-3 käytetään kalaliivatekapselia. Se kalaliivate suojaa herkkiä omega-3-rasvahappoja ja tarjoaa vaihtoehdon henkilöille, jotka haluaa välttää naudasta ja siasta valmistettuja gelatiinikapseleita. Ai niin, ja lisävinkkejä kalaöljyn valintaan sä löydät meidän blogista. Linkki löytyy biosta.